Tati! Köyhän miehen kupsolo vuorossa. Elikkä tarvitaan teippiä. Tässä on nyt haavateippiä, kun en muutakaan löytänyt. Vettä, kahvia, suodatin pussi ja tosiaan normaali kahvinkeitin sekä kahvimuki. Aloitetaan siten, että otetaan pätkäteippiä. Ja teipataan tämä oikein liikkuva pala tästä alas. Tippalukko teipataan alas, jolloin tämä jää vapaaksi. Sitten voin panna sen takaisin paikalleen keittimeen. Sitten mitataan kupillinen vettä. Ja kipataan pannuun. Ja kahvinkeittimeen. Näin. Katsotaan paljonko tuli. Noin 2,5 kuppia. Tää on suodatinpussi. Pannaan tänne. Oi vittu. Otetaan kahvi. Otetaan sitä riittävästi suodattimeen. Pikkasen vedettäkö vahvasti. Noin. Sitten vain pannaan tippalukon alle kuppi. Ja annetaan palaa. Ja kuten huomaatte, kahvi alkaa tippumaan ja se tippuu suoraan mukiin. Tämä kaikki saadaan aikaiseksi teippaamalla tippalukkoa auki. Näin. Vittu. Kuten näette, meillä alkaa olemaan reilu puoli kuppia kahvia valmiina. Kahvikoneemme tiputtaa viimeiset tippansa vielä mukiin. Ja niin kuin Seppo sanoisi, mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Kun kahvi on tippunut, muistat yksinkertaisesti vain sammuttaa keittimen. Tiputtaa ehkä vielä muutaman jämätipon. Ehkä ei. Yksi. Siinä meillä on herkullinen kupillinen mustaa kahvia. Kuten huomaatte, tarvittaessa jää vaikka maitovara. Näin siitä tarvitsee vedettä. Näin saat keitettyä kupillisen kahvia kerran tavallisella kahvinkeittimellä. Kiitos ja näkemiin.